Hei, mä oon Helena Koivisto Solid House kiinteistövälityksestä ja tervetuloa tutustumaan Turun Hirvensaloon 2016 valmistuneeseen paritaloon. Vaikka tämä on paritalo, niin täällä asuminen on erittäin omakotitalomaista, sillä tämä tonttirakennus ja vastuut on jaettu selkeällä hallinnanjakosopimuksella puoliksi. Eli kummatkin vastaa omasta puolestaan. Ja tämä asunto sijaitsee täällä viheralueen reunalla, ihana metsä tossa vieressä, sinne ei siis rakenneta mitään, se pysyy tollasena. Ja piha-alue on käytännössä katsoen kaikki terassia. Ja sitä löytyy eri tasoista, täällä on monta eri toiminnallista pistettä, tänne saa erilaisia ruokaryhmiä, oleskeluryhmiä ja siellä on kesäkeittiöitä, osa terassista on katettu, osa on lasitettu ja sitten on autokatos tai puolet autokatoksesta, kylmävarasto. Myyjä on asentanut ton talon katolle myöskin aurinkovoimalan ja muun lämmityksen hoitaa sitten poistoilmalämpöpumppu. 2016 tekniikkaa. Mitään isompia korjauksia tai remontteja ei siis tässä seuraavalla ole tiedossa, aika huoletonta asumista ja elämistä. Ja tervetuloa tutustumaan tänne sisätiloihin. Tässä on ainakin isommalle perheelle aivan loistava pohja, ihanat tilat. Ja kuten sanoin, 4 makuuhuonetta on talossa ja 2 niistä löytyy tästä alakerrasta. Eli heti tästä kun eteisestä tullaan, niin molemmin puolin siinä on toinen. Se on vähän isompi. Siellä on kivan kokoinen vaatehuone ja sitten tässä toisella puolella on vähän pienempi. Siellä on kunnon liukuovikaapistot sitten tuolla seinällä. Käyhän se työhuoneenakin. Täällä pystyy vaihtelemaan näitä huonejärjestyksiä mielensä ja perheen kokoonpanon mukaan. Alakerran WC on tässä. Siinä on yhdistetty myöskin kodinhoitopiste. Hyvin mahtuu pyykkitorni ja siinä on sitten tilaa viikkailla. Ajattomat valkoiset kaapistot, vaaleat laatat, fiksun näköistä ja kestää aikaa. Ja mitäs täältä oven takaa löytyykään? Tadaa, ihan oma maailmansa. Tästä kun mennään muutama porras alas, niin päästään takkahuoneeseen. Tää voi olla TV-huonekin. Jos sä haluat omaa rauhaa joskus, niin täällä on kiva istuskella. Ja huikee tää huonekorkeus täällä. Täältä pääsee myöskin tuolle terassialueelle. Ja etenkin toi poreallas on tossa ihan vieressä. Siitä on kiva sujahtaa poreisiin. Ja täällä on kylpyhuone. Sielläkin huikea toi korkeus. 2 sadesuihkua, vaaleat ajattomat laatat, kiva sauna, osittain lasiseinää, lasiovi. Ja saunan jälkeen siinä on sitten kiva ottaa muutamat konjakit. Meillä se sanoo, että sikarit, mutta sellaisia nyt ehkä kukaan ei enää polttele ainakaan sisätiloissa. Kiva tää lasikaide. Ja täällä on todella paljon ikkunapinta-alaa ja erittäin ihanat rauhoittavat näkymät. Toi metsäalue on kyllä kiva, ei siitä mihinkään pääse. Tässä on kiva istua ja seurustella ja iso ruokapöytä mahtuu tähän. Keittiö on tälleen puoliavoin, mutta sopivasti piilossa, jos et ole mikään himosiivooja aina jokaisen kokkailun kerran jälkeen. Keittiössä yläkaapeissa ei ole vetimiä, alakaappien kilaatikkojen vetimet on erittäin huomaamattomat. Eli tämä tekee keittiöstä selkeän kokonaisuuden. Kodinkoneet on integroituja, paitsi nämä täyskorkea jääkaappi ja pakaste, mitkä on rosteria. Tää on laattaa. Muutenhan täällä on sitten laminaattia, nämä lattiat, vesikiertoinen lattialämmitys. Ja täältä pääsee terassialueelle, mistä osa on katettu. Nämä lasitukset tuo tähän käyttömahdollisuutta pitkälle syksyyn. Melkein kaikki on liukuovelliset, eli nämä saa tästä sivuun. Ja terassialue jatkuu tonne takapihalle, sisäpihalle ja sitten tohon kun tulee noihin
Puskin lehdet, niin se tuo sitten sellaisen kivan vihermuurin tohon. Mutta täällä on aina ikivihreitä, koska tossa on niin paljon noita havuja. Ja yläkerran 2 makuuhuonetta, ne on sitten täällä. Nämäkin on kivat nämä lasiovet. Päästään valon kulkemaan. Molemmista makuuhuoneista on käynti parvekkeelle. Tää on isompi makuuhuone, master bedroom. Täällä on kunnon kokoiset kaapistot. Ja täällä on sitten parveke. Tää on petivaatteiden tuulettelun kannaltakin ihanteellinen juttu. Ja voihan sinä juoda ne perinteiset aamukahvit aamuauringossa. Tää on se 4. makuuhuone nyt työhuoneena. Mutta on ollut kaikki huoneet täällä makuuhuonekäytössä. Täällä on asunut 5-henkinen perhe. Ja yläkerran väen suihkuttelutilat on sitten siinä. Ja siinä on myöskin talon toinen vessa. Tämä on toiminut 5-henkiselle perheelle aivan loistavasti. Tää tilat, tää paikka, ihan kaikki. Ja nyt kun viimeinenkin lapsista lentää maailmalle, niin paikka vapautuu sulle. Ei muuta kuin tuu tutustumaan, nähdään näytöllä. Moikka!